mun juoni ei nyt ihan toimi. Kuka ei tule lähemmäs? Kaikki entä jos on niin hyvä zoomi tässä kamerassa? Kuka on kiinnostunut? Tämä näkee ihan kokonaan ton harmi, että käsit tärsii vaan. Ei perkele, sillä on suussa joku. Mikä sillä on suussa? No, mä en tiedä, löysikö se jonkun... Ja sekin näyttää nyt kelpaavan sen. Onko se lokki? Se on niin iso. Vai onko sillä... Se on vihanen. Onko sillä poikainen suussa? Sillä on joku perkele suussa. Onko se joku kalhan ruha vai mikä? Se on välillä tuolla vedessä ja sit se nostaa sen. Se kelluu tuossa pinnassa. Se on perkele kala! Aijaa. Se taistelee kalan kanssa, sen takia se rääkyy. Aijaa. Nyt nuo sorsat menee hakemaan sen kalan pois. Tässähän tulikin avaran luontovideo. Kala on jotenkin loukkaantunut, mutta se kelluu tuossa pinnassa. Sorsaleen sylitys. Sorsa lentää pohjoiseen, kylmään maahan sohjoiseen. Se on sun keksimä kappale. On. Kohe tappelu. Tuo kala on luultavasti vaan hengaa, tuossa on jotenkin loukkaantunut niin pahasti. Mutta on vaan nokkista. Tästä syö sen elävältä. Nyt sillä on nokka jo veressä vai onko? Näet sä noin hyvin tuolla. Mä näen sen ihan kokonaan. Tuu tähän katsomaan. No ei saa takin. Aika huono lokki, jos ei pysty yhtä kalaa sieppaamaan. Että se haukkaa sen kokonaisena ja nielaseen, mutta ei näkyy. Kun se pyristelee, niin se lipää ehkä sen nokasta koko ajan. Nam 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 nam. Tekeekö mieli kalaa? Mums mums mums, joo. No eikö tuolla just syötyä kampuchialaista nuudelia? Mikähän kala se on? En tiedä. Miksi pieni?